johonkin asiaan? Pressa Vaalitori varmaan yksi. Silloin kesällä, kun juteltiin, niin mä luulen, että Pirkko ja isä oli enemmän innoissaan ja ne olivat, joo, mutta mä tiedän kyllä miksi. Ne haluaa niinku kutsua sinne Linnanjuhliin, ettei ne muuten. No, mutta se on vanhempien oikeus. Sitä ei voi kieltää, ymmärrän hyvin. On. Ei vaiskaan siis. Ei, mä nyt päivittäin soita, mutta kyllä nyt melkein joka toinen päivä soitellaan. Ei ole aina neuvoista kyse, aika usein kuulumisista. Mutta kyllä tämä pressavaalit oli se viimeisin niin kuin iso neuvo, jossa mä niin kuin konsultoin isää, että mitä kannattaisi tehdä. Ja kyllä mä monta kertaa, siis varmaan 10 kertaa käytiin sitä läpi tuossa niin kuin tämän vuoden puolella eri formaateissa. Sitten aika usein tuli myös kysymys isältä, että no, onko tapahtunut edistystä? Mitä sä mietit? Mitä muut ajattelee? Mitä Susanne on mieltä? Entä lapset? Onko Petteri soittanut? Tää tyyppistä.